Lämpimästi tervetuloa mukaan Punaisen torpan vaikuttavuuspolulle. Tässä lyhyessä videossa tutustumme vaikuttavuuspolun ajatukseen ja siihen, kuinka voit lähteä luomaan omaa polkua kohti kestävämpää maailmaa. Punainen torppa määrittelee sosiaalisen vaikutuksen toiminnaksi, josta seuraa positiivinen ja kestävä muutos ajankohtaiseen ja tärkeään sosiaaliseen kysymykseen. Luontopositiivinen vaikutus taas saadaan aikaiseksi, kun toiminnastamme seuraavat hyödyt ylittävät luonnolle aiheutetut haitat ja muutos on pysyvä. Ihminen elää symbioosissa luonnon kanssa. Luontopositiiviset sosiaaliset vaikutukset kytkeytyvät usein ihmisoikeuksiin. Esimerkiksi YK:n yleiskokous linjasi vuonna 2022, että kaikilla ihmisillä tulee olla oikeus terveelliseen ympäristöön. Esimerkiksi huolehtimalla asianmukaisesti jätteiden ja kemikaalien käytöstä ja hävittämisestä yritys huolehtii 1. Henkilöstönsä terveydestä. 2. Estää luonnon pilaantumisen. 3. Takaa samalla terveellisen ympäristön muillekin yrityksen ulkopuolella. Oikeus terveelliseen ympäristöön on erityisen ajankohtainen nyt, kun pyrimme vihreään siirtymään. Vihreä siirtymä nojaa tällä hetkellä pitkälti yhteiskunnan sähköistämiseen, mikä vaatii arvokkaiden metallien ja mineraalien louhintaa. Erityisen huolestuttavaa ovat jäte- ja kemikaalipäästöt luontoon. Suurin osa suomalaisista kaivoksista vuotaa ympäristöönsä vaarallisia kemikaaleja. Lisäksi kaivostoiminta itsessään kuluttaa paljon energiaa, vaikka uusia innovaatioita on toki kehitteillä. Kaivostoiminnan negatiiviset vaikutukset kestävät luonnossa satoja tai jopa tuhansia vuosia. On vaara, että pyrkiessämme sähköistämään maailmaa ja ehkäisemään ilmaston lämpenemistä päädymmekin toisessa päässä edistämään luontokatoa. Kun tavoittelemme luontopositiivisia vaikutuksia, meidän täytyy tarkastella omaa toimintaamme holistisesti ja ottaa luonto ja sen moninaisuus kokonaisuudessaan huomioon. Vaikutuksia pitää tarkastella myös pitkällä aikavälillä huomioiden niiden ylisukupolvisuus. Toisaalta voimme myös pohtia, voiko termiä luontopositiivinen edes käyttää kaikkien teollisuuden alojen yhteydessä. Esimerkiksi luontopositiivinen kaivostoiminta ei kuulosta uskottavalta, sillä se vaatii aina laajojen luontoalueiden tuhoamista kaivostoiminnan alta. Ilmastonmuutos ja luontokato ovat tuoneet meidät niin perimmäisten kysymysten äärelle, että niitä aiheuttavista toimista tulisi puhua rehellisesti sellaisilla termeillä ja sanoilla, joilla ei pyritä piilottamaan asioiden oikeaa tilaa tai kiillottamaan omaa kilpeä. Aidosti luontopositiivinen vaikutus saadaan aikaiseksi, kun toiminnasta seuraavat hyödyt ylittävät luonnolle aiheutetut haitat ja muutos on pysyvä. Harva teollisuuden ala ja liiketoiminta pystyy tähän. Aidosti luontopositiivista vaikuttavaa edistävää toimintaa löytyy muun muassa luonnon ennallistamiseen tähtäävistä maa- ja metsätalousyrityksistä, kiertotalouden puolelta sekä korjaus- ja viherrakentamisen puolelta. Kestävyysmurroksessa tarvitaan toki positiivisuutta globaaleiden haasteiden ratkaisemiseksi. Vaikka suuri osa talouttamme ylläpitävistä toimista ei kestä kriittistä tarkastelua luontopositiivisen vaikuttamisen näkökulmasta, se ei kuitenkaan tarkoita, etteikö toimijalla voisi olla luontopositiivinen asenne ja halu aiheuttaa mahdollisimman vähän haittaa. Luontopositiivinen asenne kuvaa toimijan aitoja pyrkimyksiä tuottaa mahdollisimman minimaalista haittaa luonnolle. Toimija voi harkita myös haittojen kompensaatiota oikeasuhtaisesti tuotettuun haittaan nähden ja niin, että kokonaisvaikutus luontoon on positiivinen. Kompensoinnissa on otettava huomioon haitan vaikutusten ylisukupolvisuus ja oikeudenmukaisuus niin haitan vaikutuspiiriin jäävää luontoa kuin paikallisyhteisöä kohtaan. Kestävyysmurroksessa on kyse siitä, että meidän on pystyttävä muuttamaan ajatteluamme niin, että otamme huomioon planetaariset rajat. Tämä vaatii rohkeutta ja ennakkoluulottomuutta laittaa planeettamme, maapallo, etusijalle.
Katsotaan seuraavaksi, kuinka lähteä suunnittelemaan vaikuttavuuspolkua luontopositiivisella asenteella. Ennen kuin lähdet määrittelemään vaikutusta ja omaa vaikuttavuuspolkuasi, muista ensin tehdä analyysi toiminnastasi ja toimintaympäristöstäsi. Analyysi auttaa näkemään oman toiminnan vahvuudet ja heikkoudet. Vaikuttavuuspolun suunnittelu alkaa ylhäältä ja jatkuu polkua pitkin alaspäin. Ensin määritetään vaikutus, joka halutaan saada aikaiseksi. Siitä lähdetään askel kerrallaan alaspäin, kunnes saavutaan viimeiselle askeleelle eli resursseihin. Kun polku on valmis, sitä lähdetään toteuttamaan alhaalta ylöspäin. Matkan varrella toimintaa arvioidaan säännöllisin väliajoin ja tarvittaessa kurssia korjataan. Arvioinnissa auttavat keskeiset toimintaa mittaavat mittarit. Otetaan kaivostoiminta esimerkkitapaukseksi ja lähdetään luomaan sille vaikuttavuuspolkua. Kaivostoiminta on hyvin laajaa ja monitahoista, joten tämän harjoituksen tarkoitus on vain kuvata hyvin yksinkertaistetusti vaikuttavuuspolun logiikkaa. Kaivostoiminnalla on aina negatiivinen vaikutus luontoon. Esimerkkiyrityksemme Kaivos K haluaa kuitenkin minimoida negatiivisen luontovaikutuksen mahdollisimman pieneksi ja huolehtia paikallisyhteisön hyvinvoinnista. Kaivos K on erityisen huolestunut toimintansa vaikutuksista biodiversiteettiin eli luonnon monimuotoisuuteen. Vaikutuksen määrittämisessä kannattaa olla realistinen. Sen pitää antaa konkreettinen suunta, jota kohti mennä. Kaivos K määrittää toivomansa vaikutuksen seuraavasti: kaivosta ympäröivä luonto ja yhteisö voivat hyvin ja ovat elinvoimaisia. Kaivos K asettaa saavutuksilleen seuraavat ehdot. 1. Luonto ja ympäristö ovat säilyneet terveellisinä kaikille eläville lajeille. 2. Asukkaiden ja matkailijoiden mahdollisuudet virkistäytymiseen luonnossa eivät ole kaventuneet lähialueen luontokohteiden kunnostamisen tai ennallistamisen ansiosta. 3. Paikallinen elinkeinotoiminta kuten porotalous jatkuu vahvana ja sille aiheutetut haitat on osattu kompensoida oikeudenmukaisesti rahallisena korvauksena sekä kunnostamalla tai ennallistamalla lähialueita. Saavutusten määrittämisen jälkeen on aika määritellä seuraukset. 1. Luontoon ei ole päässyt jäte- ja kemikaalivuotoja. 2. Vesistöissä ja kaloissa ei ole mitattu poikkeavia kemikaalipitoisuuksia. 3. Luonnosta löytyvä ruoka on puhdasta ja terveellistä niin ihmisille kuin eläimille. 4. Lähialueita on kunnostettu ja ennallistettu virkistys- ja elinkeinotoiminnan käyttöön kompensaationa kaivostoiminnan aiheuttamista haitoista. 5. Maanomistajat, elinkeinonharjoittajat ja yrittäjät ovat saaneet rahallisen korvauksen kaivostoiminnan aiheuttamista taloudellisista menetyksistä. Seuraavaksi Kaivos K valitsee toimet, joilla se saa seuraukset aikaiseksi. Näitä ovat 1. Testattujen, tiiviiden ja kestävien suoja-altaiden rakentaminen. 2. Jätteiden hyötykäyttö hyödyntämällä kiertotalouden innovaatioita tai stabilointi pysyvästi. 3. Paikallisyhteistyösuunnitelman laadinta mukaan lukien kompensaatiot haitoista. 4. Riippumattoman ja yhdessä paikallisyhteisön kanssa valitun kolmannen osapuolen nimittäminen asiantuntijatarkastajaksi. 5. Säännöllinen faktapohjainen viestintä kaikille sidosryhmille. Lopuksi Kaivos K päättää tarvittavista resursseista, joita ovat riittävä budjetti, ympäristö ja kestävän kehityksen asiantuntijoiden palkkaaminen ja kompensaatiorahasto. Kaivos K on nyt laatinut itselleen vaikuttavuuspolun. Se lähtee toteuttamaan sitä alhaalta ylöspäin. Ensin se varmistaa riittävät resurssit ja ryhtyy sitten toimeen. Säännöllisin väliajoin Kaivos K arvioi toimintaansa ja suuntaansa. On tärkeää pitää mielessä, että vaikuttavuuspolun läpivienti ei ole tavoite vaan muutos tai tila, joka halutaan saada aikaiseksi.